1600. R niin kuin Risto. 2 R. Yrittäisin ratkaista. Olepa hyvä. Hernekeitto on laskiaisen purkka. Ei se mikään. No voisi seuraavana päivänä, jos se on tehty. Niin. Mut hei, se meni pikkasen väärin ja nyt kuule vuoro sitten Jukalle. Yritän ratkaista tehdä. Ole hyvä. Hernekeitto on laskiaisen herkku. Se on oikein. Hyvä Jukka. Hernekeitto on laskiaisen herkku. Oli tällä kertaa ratkaisuna tässä toisessa tehtävässä. Ja mistä sä sen purkan sait sinne? Samat päät kesättä. No ei se mitään. Alright, mutta kiitoksia, että autoit Jukkaa, koska Jukka saa tästä myös sitten palkinnon ja ole hyvä Susan. Onneksi olkoon Jukka, saat palkinnoksi 2 hengen Tallinnan risteilyn, jolla on arvoa 780 markkaa.